Tiedättekö, kun mua jää kyllä vähän harmittamaan se viimekertainen Paldeo-boksi, kun se oli sen verran surkea. Kun ei sieltä käytännössä tullut niinku, no yhtään mitään. Joten mä oon tässä miettinyt, että pitäisikö avata se vihreä Paldea Collection boksi, mikä mulla on siellä mun vitriinissä. Sehän on tällä hetkellä niinku mun Sealed-kokoelmassa. Mä ajattelin, että jos sen säästää Sealediksi tai sitten ehkä jotain tulevaa muuta projektia varten, mutta mä haluaisin ehkä nyt avata sen ja katsoa, että onko nuo boksit oikeasti niin huonoja kuin oli se viimekertainen boksi. Siitähän ei tullut niinku, ei mitään. Joten mä en oikein tiedä mitä tehdä, että pitäisikö sitä avata vai ei. Mitä te oikein sanotte, että tehtäis? Pitäisikö avata se? Ehkä me avataan se. Kyllä mä haluan avata sen. Mä haluan ottaa revanssin Paldea Collection boksia vastaan, eli voitais me avata kyllä se boksi. Se edellinen oli niin huono, niin mä haluan nähdä, että onko oikeasti tää toinenkin muka niin huono, vai olisiko tää sitten paljon parempi boksi? Eiköhän mennä avaa se. Siellä se tosiaan olisi tuolla selvien takana, joten eiköhän napata toi boksi. Avataan toi ja toivotaan, että tällä kertaa tulisi jotain edes pikkusen parempaa tuolta. Ja kyllä, nyt lähdetään avaamaan tää toinen Paldea Collection boksi, mitä mun ei ollut alun perin tarkoitus avata. Mut koska se edellinen boksi oli niin surkee, niin avataan toinenkin ja katsotaan, että onko nää todella näin huonoja bokseja. Vai korjaako Sprigatito? Tai jotain sinne päin. Kissa, boksu, tai mikä onkaan. Tilanteen, ja saatais jotain oikein herkkua. Joten eikö hyökätä suoraan tän boksin kimppuun. Ja nyt sormet ristiin, Charizardia tänne. Mitä ihmettä? Mä just äsken otin irti tästä tän, mikä on näiden promokorttien takana, ja heitin sen tonne, mutta tässä oli toinen tällainen. Eli tässä oli kaksi kappaletta tätä samaa muovia. Boksi on auki, katsotaan mitä täällä on sisällä. Siitä nopeammalle koodia, kolme kappaletta erittäin tyylikkäitä promokortteja, jotka on muuten, ainakin jotkut noista on vähän erilaisia kuin siinä edellisessä boksissa. Voidaan katsoa se jossain välissä tätä videoa, että mitä eroa noissa korteissa on, mutta nyt katsotaan ensin tää boksi. Täältäkin löytyy tämmönen pieni pinssi, erittäin hieno, sekä totta kai kaksi kappaletta Silver Tempestiä ja kaksi kappaletta Charizardin metsästysboostereita, eli Brilliant Starsia. Ai niin, ja meinasin melkein unohtaa tämän pään kokoisen jumbokortin. Eiköhän hyökätä suoraan boosterin kimppuun, voitais tehdä samalla lailla kuin viimeksi, eli vuorotellen, ja aloitetaan jälleen Silver Tempestillä. Eli ei muuta kuin ensimmäistä boosteria auki, ja nyt toivotaan, että täältä tulisi vähän jotain muutakin kuin normirarea. Edes joku V-kortti olisi ihan kiva. Mielellään vielä semmoinen, mitä mulla ei oo. Mutta ainakin me päästään avaamaan taas tämmönen huikee boksi, 1, 2, 3 ja 4, joo. Ja sieltä lähdetään metallienergialla, ai että. Sigilyph, traineri, toinen traineri, Fletchling, Fanpy, Dreepy, Buneary, Rotom, Baltoi Reverse, onko meillä First Pack Magicia? Jaa! Oh, holo, okei. Terrakion holokortti tuli sieltä, toivottavasti tää ei ole nyt sitten tän boksin ainut veto. Ja seuraavana hyökätään Brilliant Starsin kimppuun. Nyt joko. Mä en muista mikä tän Pokemonin nimi oli. Sprigatito. Ei kun hetkinen. Joo, Sprigatito taisi olla. Mun piti luntata tuolta boksista. Toivottaa meille onnea. Otetaan itse asiassa tää pinssi tänne alakulmaan. Tuomaan onnea tonne noin. Ja lähdetään katsomaan tarjoaako Brilliant Stars meille jotain. 1, 2, 3 ja 4. Ja lähdetään katsomaan Psychic Energialla. Floatzel, Traineri, Vibrava, Electabuzz, Havlutsa, Buizel, Gible, Trapinch, täällä on jotain! Okei, okei, täällä on Trainer Gallery, täällä on iso Trainer Gallery. Nyt vaan sormet ristiin, peukut pystyyn, tykkää sitä videolle. Nyt, että siellä on joku semmonen, mikä multa puuttuu, please. Mä en ole ihan varma, mikä tää voisi olla. Täällä on niinku Unasta. TG18, mä en muista yhtään. Mutta eiköhän oteta siitä selvää. Ja se on! Oh! Single Strike Ursifu V. Ja mun mielestä multa puuttuu tää. Mun mielestä multa puuttuu tää. Ja jos puuttuu, niin kiitos. Kiitos kissaboksi. Ai että. Viimeinen vielä on Lapras Normirare. Heippa. Tää on kyllä siis, nyt on hieno. On hieno, ai että. Saatiinhan me täältä jotain vähän parempaa. Itse asiassa nythän on tullut jo kahdesta ekasta boosterista vedot. Holo sekä Full Art Trainer Gallery. Jatkuuko sama rata? Onks tää nyt sit semmonen ihan älytön boksi, josta tulee jokaisesta boosterista jotain?
Vai tuleeko nyt tyhjä? Vähän veikkaa, että täällä ei varmaan ole mitään. Mutta metallienergiaa jälleen, joten se saattaa meinaa, että täällä onkin jotain, jos Otto on tehnyt pieniä taikojaan. Trainer, Espur, Smeargle, Litten, Petilil, Chinchou, Fionn Reverse ja viimeinen! Jälleen Holo, mitä ihmettä? Crocodile Holo, se on 3/3 nyt tällä hetkellä. Ja meillä on vielä täällä yksi Brilliant Stars boosteri. Vielä on mahdollisuus siihen Charizardiin. Voitaisko me nyt please saada se Charizardi, Arkeus, Brilliant Stars, kissa, jonka nimeä mä en muista, se on niin hankala. Anna mulle se Charizardi, please. Siitä koodi 1, 2, 3 ja 4. Tuli energia jälleen. Niin kuin taisi viime boksissakin olla viimeinen boosteri, tuli energialla. 1, 2, 3, 4. Nyt lähdetään katsomaan, voisiko täältä tulienergiaboosterista tulla mulle Charizardi, Sigilyph, Trainer, Minchino, Baltoi, Snorunt, lähestytään loppua, Nosepass, Milkery, täällä on joku Trainer Gallery, Dedenne. Tästä ei edes ole kauaa, kun mä jossain videossa vetäsin tämän Dedennen, tää on joku mun kolmas varmaan jo Dedenne. Mutta ainakin tuli jotain, okei, tuli jotain. Voiko olla? Täällä on tuplaveto. Täällä on jotain isoa. Alt-arteissa on tää sama reuna. Toki tää saattaa olla myöskin full artti. Nyt kanavatilaukseen. Jättäkää sitä tykkäystä. Peukkua ylöspäin, niin nyt täältä saatais se Charizardi. Mä en pysty katsoa, mä katon sivuun. Te saatte nähdä ensin. Saadaanko me vihdoin se Charizardin ja Brilliant Starsin Mastersettiin, se selviää nyt. Tuliko se sanoa, että se tuli sieltä? Ja... Okei, full arti joo, mutta tää ei oo se Charizardi. En tiedä kuinka monessa Whimsicott V full arti tääkin on, jonka mä oon jo vetänyt. Ei! Mut ainakin se on nyt todistettu, että kaikki noi boksit ei oo huonoja, nimittäin... Tästä muuten tuli joka boosterista jotain, mitä ihmettä. 2 kappaletta holoja, Terrakion sekä Crocodile. Nämä on ihan tyylikkäät, mulla kylläkin on nämä molemmat. Menee vaihtokansioon, ei haittaa. Ja sitten me saatiin tää iso Trainer Gallery, ja mun mielestä mult puuttuu tää. Pitää vielä tarkistaa se, mut mä en oo kyllä tota ikinä vetänyt, enkä muistaakseni vaihtanutkaan mistään, elikkä mä oon aika 100% varma, että toi puuttuu mun setistä, elikkä se on tosi kiva juttu. Ja sitten vielä tän viimeisen boosterin saatiin, ties kuinka mones, Dedenne Trainer Gallery, joka vois nyt tarkentaa. Dedenne, noniin, sieltä. Ja sitten saatiin, no, ties kuinka monessa Whimsicott V Full Artti, tää on varmaan helpoin Full Artti vetää tässä setissä. Erittäin tyylikkäitä silti menee nääkin mun vaihtokansioon. Sitten täältä tuli nää tyylikkäät promot, ja mä voisin itse asiassa näyttää nytten, että millä lailla nää eroaa ton toisen boksin noista promoista, koska jokaisessa boksissa on mun mielestä vähintään yksi erilainen promo. Eli jos sä haluat nää kaikki erilaiset, niin sun pitää ostaa noin kaikki 3 boksia. Ja nyt mä oon avannut jo ton punaisen ja vihreän, mulla ei oo sitä sinistä. Pitää katsoa, jos sen hommais jossain vaiheessa, sit mä ostan sen promo vaan erikseen, niin saisi noin kaikki, mutta voitais katsoa nyt näet, mitä eroavaisuuksia näiden 2 boksien promoissa oli. Tässä on nyt mun promokansiossa, täällä on tää Sprigatito, Quaxly ja Fuecoco, ja mä katsoin, että Quaxly on niinku samanlainen, Fuecoco on erilainen tässä boksissa, sekä sitten tää Kisuliini on erilainen myöskin, eli nämä 2 oli erilaisia, eli mä veikkaan, että siinä sinisessä boksissa on sit ainakin erilainen tää, ja ehkä saattaa olla joku muukin, en oo ihan varma, mutta ainakin saatiin nyt 2 eri promoa, eli tääkin on nyt niinku tupla, koska nämä on samoja, niin tää menee mun vaihtokansioon, mutta nää saadaan lisättyä tänne. Ja sitten tähän videon loppuun vielä niinku viime Paldea Collection boksi avauksessa, mulla oli lopussa se kysymys, minkä mä olin lukenut yhdeltä teistä, ja sitten mä vastasin siihen, niin otetaan myöskin tähän kysymys. Eli seuraavaksi päivän kysymys, ja se on Jonttu1303:lta, voitko esitellä sun Brilliant Stars Master Setin. Ja nyt kun tosta sattui tulemaan justiinsa mun mielestä uusi kortti tohon mun Brilliant Stars settiin, niin mä voisin näyttää, että millä mallilla toi mun Brilliant Starsin Master Setti tällä hetkellä on. Elikkä kurkataan vähän sitä. Tosiaan, täällä olisi mun Brilliant Starsin Master Setti. Mä käytän tämmösiä Ultimate Cardin. Näissä on niinku tämmönen joustava tää kansi. Tämmösiä ihan perus, ihan hyviä kansioita on nää.
Ja täällä olisi, ja tosiaan Mastersetti kun kerää, niin mulla on myöskin reverse täällä, eli on aina normi, ja vieressä on sitten reverse. Ja eka sivu olisi täynnä, toka sivu on täynnä, täältä puuttuu Shaymin V ja Shaymin V-star muistaakseni, halpoja kortteja, mutta kun mä sitä tsarrua yritän ensin, ennen kuin mä lähden tätä täyttää enempää. Siellä olisi pari tsaritsardia, Moltres reverse puuttuu, siellä on muuten hieno Entei. Täällä olisi, mikähän toi nyt olisi ollut, muistaakseni se on itse asiassa reverse, joo, Infernape reverse, mikä puuttuu tuolta, nämä on tosi hienoja, joulupukki Kingleri, todella siisti. Täällä olisi sivua täynnä, täynnä sivu, täälläkin on täys aukeama, täällä on täys aukeama, täällä on täys aukeama, jälleen täysi aukeama, ruudukolle terveisiä, täältä löytyy täys aukeama, jälleen täys aukeama, tai itse asiassa yllättävän täynnä jopa nyt. Mä en ole hetkeen tätä selaillut. Täällä on sitten täyssivu ja täältä puuttuu, muistaakseni se on, hetkinen, Dracovish tai joku semmoinen V, mikä puuttuu tosta. Täällä on täys, täältä puuttuu Bibarellin reverse. Täällä on täyttä näköjään, täälläkin on täyttä. Täyttä ja sitten tähän asti täyttä, koska tästä alkaa niinku full artit sitten. Tässä on Shaymin V ja muistaakseni tähän itse asiassa tulee, olisikohan se Tsarru. Tsarru full artti, Tsarru altti, tai sitten tähän tulee Lumineon kortit full artti ja altti, en ole ihan varma. Ja seuraava sivu, täällä on sitten vähän enemmän tyhjää tosiaan, täältä puuttuu Pikachu full artti ainakin ja mitä muuta. En ole ihan varma. Täältä löytyy kyllä todella hieno Arkeus alt-artti sekä toi full-artti. Sitten tässä lähtee näitä traineri full-artteja, mitä mulla puuttuu aika paljon vielä. Nekään ei ole kyllä mitään ihan hirveän kalliita ainakaan tällä hetkellä. Sitten siirrytään tänne Rainbow-puolelle ja Rainbow Charizardi. Kiitoksia Poromagia tästä. Ja sitten löytyy pari muuta Rainbowta, puuttuu vielä. Nämäkin on itse asiassa ihan hyvä hintaisia nykyään, ettei ole silleen niin paha hintaisia. Tullut kyllä hinnat tosi hyvin alaspäin tässä setissä, mutta varmaan lähtee nousuun kyllä pian. Sitten täällä on kultaisia kortteja Articuna, mulla puuttuu Moltres ja Zapdos vielä. Ja itse asiassa tuolla on Magma Basin ja mun mielestä tähän tulee Ultra Balli kultainen, mikä on sitten setin niinku main setin viimeinen kortti. Ja sitten lähtee Trainer Gallery ja mulla on kaikki nämä niinku halvat Trainer Galleryt. Lareon, Vaporeon, Octillery, Jolteon, Zekrom ja seuraavalla sivulla on sitten Dusknoiri, Dedenne, Alcremie, Ariados, Houndoomi, EV sekä sitten Oranguru. Ja sitten tästä lähtee näitä niinku isompia Trainer Gallery full arteja. Täällä joku toi Mimikyu ja Urshifu. Ja itse asiassa, venatkaas hetki. Nappasin täältä tän, koska tosiaan mulla ei ollut tätä. Eli saatiin vähän täyttöä tähän settiin. Numero 18, joka menee sitten tänne. Noin, ai että, saatiin vähän lisää täyttöä tänne. Todella kiva. Ja seuraava sivu sitten täältä löytyy näitä Trainer Gallery full artteja, niinku traineri full artteja tai mitä onkaan. Täältä puuttuu muutamat ja sitten setin viimeiset kortit, nämä kultaset. Ja sitten täällä on näitä niinku eksklusiivikortteja, mitkä ei kuulu tuohon normisettiin. Esimerkiksi nämä on non-holoja, jotka saa siitä Build and Battle Kitistä. Ja itse asiassa tämäkin kuuluu siihen. Ja tässä on Build and Battle Kitin nämä promot. Mulla on nämä kaikki. Moltres, Lucario, Liepardi, Bibarelli ja Mewtwo Reverse. Tämä oli mun mielestä joku promohommeli, mitä korttikaupat sai. Että ne sai jakaa ne eteenpäin. Ja sitten Poromagia TCG Paradise silloin oli, että ostit jollain 50 tai jotain, niin saat kaupan päälle tän sekä se Jumbo Charizardin, mikä mulla löytyy myöskin täältä. Täältä näin. Ja sitten täällä on näitä variantteja näihin kortteihin. Tässä on esimerkiksi Halloween seteistä. Mulla on nyt nämä kaikki, mitä siitä tuli Brilliant Starsiin. Tämä on Collection Boxi eksklusiivi, mutta puuttuis vielä se Mewtwo, mikä on siinä Mew V-boksissa, mitä on tällä hetkellä ruokakaupoissa. Se mun pitäisi saada. Sitten täältä puuttuu pari metallista Arkeus-korttia. Ja mä en ole ihan varma, saattaa olla vielä jotain muutakin, mitä puuttuu, mutta mä oon kyllä silleen aika lähellä. Mutta siinä oli tosiaan mun Brilliant Starsin Master-setti. Merkaileeko joku muu muuten näitä kansioita tälleen, koska mulla rupeaa olemaan näitä kansioita niin paljon, että mun on pakko merkata, että missä on mitäkin. Elikkä tolta näyttää tällä hetkellä mun Brilliant Starsin Master-setti. Ihan hyvällä mallilla, puuttuu kyllä silti niinku todella paljon vielä. Ja sit kun sieltä puuttuu just se Charizardi ja pari muutakin alttiin, niin mä oon silleen vähän jarrutellut ton setin kanssa. Kun mä vähän niinku odottaisin sitä, että mä saisin vetästyä sen Charizardi, että mun ei tarvi ostaa sitä erikseen. Niin sen kun mä saisin, niin sit mä ostaisin nuo loput irtona, että mä saisin täyteen. Mut tohonhan niinku tulee jatkuvasti jotain
erikoisia, eksklusiivisia holokortteja tai muita promoja, mikä on tosi ärsyttävää. Pokemon, jättäkää tää setti jo rauhaan, että mä saan tän joskus täyteen. Mutta toivottavasti tykkäsit videosta, jättäkää peukkoa ylös ja tilatkaa kanava ja pistäkää jälleen kommentteja, niin mä katson sieltä jonkun, mihin mä vastaan sitten vaikka ensi videossa. Eiköhän tää ollut tässä, me nähdään sitten seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi. Mä muuten just tajusin, että näillä bokseilla, mitkä on jo avannut ja yleensä mä heitän nää vaan roskiin, niin näistä saa tosi hyviä sormiskeitti tämmösiä bokseja, jos joku sormiskeittailee. Nice.